Tervetuloa Teknet TV:n toiselle tunnille. Hypätään vähän teknisempään osioon. Olemme saaneet tänne vierailevan tähden lisäksi. Oma nimi on Reima Riku ja toimin Windows Azuren parissa ratkaisuarkkitehtinä. On ilo ja kunnia saada tänne kovan luokan asiantuntemusta. Jussi, kerrotko vähän itsestäsi, mistä tulet ja kuka olet ja miksi olet täällä tänään? Kiitos Riku. Mukava olla täällä aamulla. Mä oon täällä tänään kertomassa omista kokemuksista, mitä mulla on ollut Azuren käytössä. Nimenomaan ehkä voisi sanoa SharePoint-alusta, mutta muutenkin siitä lähtien, kun Azuren virtuaalikonepalvelu tuli saataville. Ja yritys, mitä mä edustan, on OnSite Helsinki, ja tehdään aika paljon Azuren päällä nykyään. Se on osoittautunut aika kilpailukykyiseksi vaihtoehdoksi. Mainitsit tuossa, että tosiaan oot ollut jo kohtuullisen pitkään niin kuin näiden virtuaalikonepalveluiden, puhutaan niin kuin Azuren infrapalveluista, niin nämä virtuaalikonepalvelut oli tuossa vuosi sitten kesäkuussa, julkistettiin tuli preview-tilaa ja taisi olla syyskuussa, kun ensimmäiset asiakasprojektit oli jo pyörimässä siellä niin virtuaalikonepalveluissa, että siinä mielessä kokemuksia on. Kokemuksia on, niin mä muistan viime kesänä kesälomalla, kun mä sain tiedon siitä, että nyt on saatavilla preview-tilassa, nyt täytyy kokeilla, niin yhtenä iltana piti lomalla palata työmoodiin sen verran, että pystyi katsomaan, miltä se näyttää. Ja meillä on oikeastaan ollut siellä käytössä, voisi sanoa yli 12 kuukautta nyt, aika paljonkin palveluita, joilla on oltu hyvin tyytyväisiä. Katsotaan vähän tässä matkan varrella tarkemmin näitä yksityiskohtia, vähän niin uusiakin juttuja. Tässä on aika paljon uusia asioita tullut nyt varsinkin tässä niin kuin viime kuukausien aikana ja vastaavasti sitten niin tullaan näkemään myöskin paljon uusia palveluita. Aikaisemmin oli edellisessä osiossa puhetta siitä, että on niin kuin paljon uusia palveluita, mitkä tulee automaattisesti jo, ja palvelut kehittyy siellä taustalla koko ajan, niin varsinkin täällä virtuaalikonepuolella niin kehitystä tapahtuu erittäin merkittävästi. Ja ihan viimeaikaisia kuvioita tässä nyt on tarkoitus vähän avata teillekin päin. Lähdetään liikkeelle ihan niin kuin perusteista. Ja tosiaan yksi on ihan perustavaa laatua oleva palvelu niin kuin Azuressa on Azuren Storage-palvelu. Ja kyseessä on aika niin kuin lähtökohdeltaan jo robusti monta vuotta Azuren alustassa ollut toiminnassa ollut palvelu, joka tarjoaa 3.9 ja 5 verran käytettävyyttä, saatavuutta. Ja sen lisäksi vielä on monen meidän muunkin palvelun taustalla, eli jos puhutaan vaikka Xbox-maailmasta, jos tallentaa peliprofiileita, niin ne menee Azure Storakeen. Vastaavasti SkyDrive käyttää Azure Storakea, SkyDrive Pro käyttää Azure Storakea, jopa Skypekin käyttää Azure Storakea. Eli sen lisäksi, että me voidaan hyödyntää Azure Storakea niin kuin monesta eri lähtökohdasta, on sitten kysymyksessä backup-ohjelmistot, meidän yhteistyökumppaneiden ohjelmistot, eVaultit, niin edespäin, tai vastaavasti sitten ihan meidän omia ratkaisuja, kuten System Center Data Protection Manager, Windows Server Backup, niin edespäin, niin me päästään hyödyntämään ja käsittelemään pilvessä olevaa dataa ja kapasiteettia. Pääsääntöisesti puhutaan Azure Storage-palveluissa niin Floppy Storageista, tokihan siellä löytyy sitten esimerkiksi niin kuin tietokantakäyttöön tätä niin kuin taulupohjaista niin Table Storage ja vastaavasti sitten totta kai ihan niin kuin SQL-instansseja, joihin voi sitten tallentaa tavaraa. Mutta pääsääntöisesti, kun puhutaan Azuresta niin tallennuspalveluista, niin tyypillinen tilanne on se, että hyödynnetään sitten ihan sitä floppia ja käytännössä levypintaa, minne voidaan sitten tallentaa käytännössä mitä tahansa. Hypätään tässä nyt saman tien tuonne ihan live-ympäristöön, eli mä hyppään tässä omaan Azure-maailmaan ja Storage tilit käytännössä Azuressa, jos olette näihin törmännyt tai pyöritellyt, niin kun mennään tähän Manage Windows Azure.comin tekniseen hallintaportaaliin, niin me päästään sieltä tekemään, provisioimaan sitten erityyppisiä palveluita. Tämä näkyy nämä kaikki ajankohtaiset palvelut, joita tosiaan käydään tässä niin kuin matkan varrella vähän tarkemmin läpi, mutta yksi sellainen peruspalvelu on tosiaan tämä Azure Storage tili ja Storage Account nimellä kulkeva tallennuspalvelu. Käytännössä kun me lähdetään mitä tahansa palveluita miettimään ja provisioimaan, ottamaan käyttöön, niin jos se palvelu tarvii, kuten tyypillisesti kaikki palvelut tarvii tallennuskapasiteettia, niin silloin me käytännössä
valitaan sitten, luodaan sitten Storage-tili tälle palvelukokonaisuudelle. Yksi Storage-tili voi sisältää tänä päivänä 200 terattavua kapasiteettia, tai vastaavasti sitten skaalautumismielessä niin tarjoaa 20 000 IOta sekunnissa suorituskykyä. Yksittäinen, vaikka nyt esimerkiksi virtuaalikoneen virtuaalikovalevy, jos mä lähden mauttaamaan useita virtuaalikovalevyjä virtuaalikoneelle, niin yksi VHD tarjoaa 500 IOPSia. Me ollaan tällä hetkellä tuotetiimin toimesta tarkastelemassa sitä vaihtoehtoa, että voitaisiin muun muassa taata tietty suorituskyky esimerkiksi näille yksittäisille levykokoonpanoille, tai kun rakennetaan vaikka nyt virtuaalikone esimerkiksi 16 levyllä ja hyödynnetään erityyppisiä levytekniikoita, 2012 Terminal Storage Spaces ja hyvä esimerkki, niin saadaan sitä kautta sitten skaalautuvuutta. Mutta kun me lähdetään näitä storagettelejä täältä luomaan, niin me valitaan ihan samalla tavalla kuin mikä tahansa palvelu, joka Azureen toteutetaan, niin me voidaan täältä lähteä rakentamaan, nimeämään täältä storagettili, ja käytännössä valitaan sitten se kyseinen sijainti tälle tallennuskapasiteetille, että mistä meidän Azure-konesaleista me käytännössä tämä kapasiteetti otetaan. Me ei tässä vaiheessa, vaikka se yksittäinen storage-tili tosiaan tarjoaa sen 200 teraa kapasiteettia, 20 000 IOta sekunnissa suorituskykyä, niin se 200 teraa ei missään nimessä ole heti käytetty ja laskua siitä ei tule, vaan käytännössä kuukauden keskiarvon mukaan sitten muodostuu se laskutusperuste. Eli tässä nyt näkyy, mulla on esimerkiksi näitä tällaisia niin sanottuja affinity-gruppeja, näihin palataan vielä tässä matkan varrella. Samalla tavalla kuin virtuaalisointi, tai siis on-premise virtuaalisointiympäristössä puhutaan niin kuin host affinity tai processor affinity tyyppisistä tekniikoista, joilla taataan se, että se joku tietty palvelu pyörii juuri siinä laitteistoissa, niin Affinity Group Azuressa tarkoittaa käytännössä sitä, että kerrotaan Azurelle, kuinka lähellä toisiaan nämä palvelut pitää olla. Eli jos mulla on vaikka palvelukokonaisuus, joka muodostuu useista virtuaalikoneista, useista storage-tileistä, niin mä voin määritellä näille palveluille sitten yhteisen Affinity Groupin, jolloin sitten kerrotaan Azurelle, että nämä kyseiset palvelut pitää olla mahdollisimman lähellä toisiaan sitten konesalin sisällä. Mutta ihan yhtä lailla tosiaan kuin mitä tahansa muita palveluita, niin mulla on täys kontrolli siitä, että minne mä nämä palvelut provisioin. Ja Pohjois-Euroopan konesali käytännössä tarkoittaa Dublinin kupeessa olevaa salia, ja sinne tosiaan, jos on kiinnostusta lähteä katsomaan vähän ison kokoluokan ympäristöä, massiivisia generaattoreita tai muita, niin kannattaa vähän tökkästä joko yhteistyökumppaniamme tai sitten vastaavasti meidän Microsoft-yhteyshenkilöitä. He järjestävät näitä visittejä. Dublin on meillä Euroopassa tällainen keskus. Mä en tiedä, oletko itse? Mä en ole ehtinyt vielä käymään, mä ajattelin kyllä lähiaikoina käydä. Itselläni on 12 vuotta siitä, kun viimeksi on maistanut aitoa oikeaa Guinnessia, että se on yksi syy, jos ei konesalit kiinnosta, niin ainakin niin kuin hyvä terveellinen Guinness-tuoppi saattaa olla sitten niin kuin toinen motivoiva tekijä. Noihin täytyy sanoa semmoinen linkki tai vinkki, että nyt kun noita storage-gruppeja tekee, niin se nimeämiskäytäntö kannattaa tehdä fiksuksi sen osalta, koska sitten kun vähän kiireessä tekee, en tietenkään puhu itsestäni viime kesänä, niin jos nimeksi tulee jotain muuta kuin se, mikä ehkä kuvaisi kyseistä asiakasta tai käyttökohdetta, niin myöhemmin kun näihin palaa vaikka etähallinnan puitteissa, on aika vaikea erotella, mikä oli missäkin, mihin mä olin sijoittanut. Kyllä, kyllä, juuri näin. Mulla on tässä esimerkkinä, itselläni nyt on muutama storage-tili täällä omassa käytössä. Oletusarvoisesti yksi tällainen niin sanottu Azure subscriptioni, eli Azure-tilaus. Tilaus oletusarvoisesti sisältää oikeuden luoda 5 kappaletta storage-tiliä. Eli käytännössä mulla nyt on vielä pari kappaletta tässä, niin kuin mitä mä voin luoda. Ja totta kai sitten näitä pystytään sitten näitä tilejä pyytämään lisää. Suomessa niin kuin suurin asiakas tai suurin niin kuin varattu kapasiteetti tai oikeus käyttää Azure-kapasiteettia on eräällä asiakkaalla, jolla on tällä hetkellä 5000 suoritin ydintä ja 50 storage-tiliä, että siinä mielessä he pyysivät 100 storage-tiliä, mutta meidän kapasiteettitiimi sanoi, että koittakaa nyt pärjätä ensin 50, että ehkä se riittää. Mutta täällä on esimerkiksi, mulla on muutama kappale näitä tilejä, ja mulla on tässä esimerkiksi meidän tallennusjärjestelmiin liittyen, mä käyn vähän meidän StoreSimple-ratkaisua tässä läpi hetken päästä lisää, niin mulla on täällä yksi storage-tili, jota mä oon sitten käyttänyt demomielessä, niin kuin kaikkeen niin kuin tällaiseen niin kuin tallennus
järjestelmä käyttöön. Ja mulla on tässä nyt kyseessä niin kuin Store Simple talousjärjestelmän hyödyntämä tili, johon mä oon sitten määritellyt, että kaikki tämän paikallisen levyjärjestelmän pilveen luodut kopiot, on sitten pikakopiot, replikat tai kloonit, niin käyttävät sitten tätä mun Storage-tiliä ja pikkuhiljaa sitten palataan siihen itse tekniseen ratkaisuun hetken päästä, mutta käytännössä niin ihan samalla tavalla kuin mä käytän jonkun Data Protection Managerin kanssa tai vastaavasti jonkun backup-ohjelmistojen kanssa. Kompotti tulee mieleen tuossa eräällä asiakkaalla, kun oli Kompot-käyttöönotto tässä kesällä, niin sinne määriteltiin vaan toi Storage-tili ja käytännössä tämän Storage-tilin osalta, kun siihen halutaan sitten päästä käsiksi, niin se käytännössä pitää vaan tietää sen Storage-tilin nimi ja sitten vastaavasti tämä salausavain, jolla sitten pääsee sinne kyseiseen tiliin sitten juttelemaan ja kirjoittamaan tavaraa. Meillä löytyy aika paljon liittyen näihin esimerkiksi virtuaalikoneen migraatioihin ja ylipäänsä niin kuin datan siirtelyyn, niin löytyy PowerShell-pohjaisia ratkaisuja. Azure SDKsta löytyy työkaluja, joilla pystytään tekemään sitten tehokkaasti näitä upload-toimenpiteitä. Voidaan striimata tavaraa sitten mahdollisimman montaa rinnakkaista säijettä pitkin sitten tuonne niin kuin pilveen. Mutta yksi hyvä työkalu, tai näitä on useitakin, esimerkiksi löytyy Codeplexista, niin tällainen Azure Storage Explorer, joka on ihan tällainen klienttiohjelmisto, joka jälleen kerran juttelee tuonne Azuren tiliin suoraan ohjelmallisesti, eli jälleen kerran määrittelen täällä tämän Storage-tilin nimen ja sitten vastaavasti tämän salausavaimen ja sillä pääsen sitten vastaavasti tänne kyseiseen Storage-tiliin sitten käsiksi ja voin sitten lähteä tapahtumia varten lataamaan vaikka omia materiaaleja tai esimerkiksi täällä näkyy suojattu VHD-kansio, jossa on sitten vastaavasti mun omia VHD-levykuvia, eli virtuaalikoneiden käyttöjärjestelmän levyjä ja niin edespäin. Ja tänne voidaan sitten lähteä suoraan niin kuin lataamaan tavaraa ja hyödyntämään sitten, määrittelemään, konfiguroimaan niitä sitten tuolla Azure-palvelussa. Hypätään hetkeksi takaisin tuohon esitysmoodiin ja katsotaan vähän konkreettisemmin tätä meidän Store Simple-ratkaisua, mitä se käytännössä tuo tullessaan. Eli kun puhutaan näistä erityyppisistä tallennuspalveluista, niin sen lisäksi, että meillä on näitä esimerkiksi backup-palvelua, joka on tosiaan kytkettävissä suoraan sitten niin kuin Windows-serverin backup-palveluun ja System Data Protection Manageriin, niin löytyy myöskin sitten ihan konkreettinen tallennusjärjestelmäratkaisu, joka on siis fyysinen laitteisto, joka voidaan asentaa konesaliin, joka sitten vastaavasti keskustelee tuonne Azuren suuntaan sitten niin kuin käytännössä yhtenä levypintana. Eli lähdetään tarkastelemaan vähän tarkemmin tämän Store Simple-ratkaisun teknistä puolta läpi, jos tällainen ratkaisu ei ole, tai Store Simple-nimenä ei ole vielä tullut eteen. Siinä mielessä huvittava piirre, että muun muassa IBM:llä on tällainen StoreWise-ratkaisu ja sitten HP:ltä löytyy Windows Server-pohjainen Store Easy, niin sitten Microsoftilla on sitten tällainen Store Simple, että tämä tallennuskapasiteetin hallinta, niin se on aika yksinkertaista ainakin nimeämiskäytännön perusteella. Markkinointi on tehnyt tehtävänsä sillä rintamalla. Mutta tyypillisesti, kun katsotaan tästä niin kuin kompleksista, hierarkista tallennusjärjestelmäympäristöä, niin siellähän puhutaan korkean käytettävyyden, korkean suorituskyvyn Fibre Channel-pohjaisista levyjärjestelmistä, replikoivista levyjärjestelmistä. Meillä on erityyppisiä nauhavarmistusratkaisuja, arkistointiin liittyviä ratkaisuja, muita vastaavia komponentteja, joilla käytännössä sen ympäristön kustannukset ja tallennuksen kustannukset nousee huomattavasti, kun pitää perinteisissä tallennusjärjestelmäympäristöissä, niin pitää käytännössä rakentaa yksi yhteen samanlaisen laitteiston kanssa sitten taas niin kuin replikoivat ympäristöt. Ja nyt tämän Store Simplen niin kuin ratkaisun älykkyys on nimenomaan siinä, että tässä konsolidoidaan aika monta eri toiminnallisuutta yhteen tekniseen kokonaisuuteen, eli puhutaan hierarkisesta levyjärjestelmäratkaisusta, I8-pohjaisesta tallennusjärjestelmästä, joka käytännössä sitten hyödyntää pilveä, eli meidän tapauksessa totta kai Azure Storagea sitten vastaavasti yhtenä levypintana. Eli meillä on tallennusjärjestelmä, jossa on flash-levyä, SSD-levyä,
SCSI-levyä ja vastaavasti sitten niin kuin pilvitallennuskapasiteettia siellä taustalla sitten niin kuin kolmantena levypintana. Ja se älykkyys, mitä varten esimerkiksi Microsoft lähti tämän StorSimple-järjestelmän ja tämän ohjelmiston, mikä tässä itse tallennusjärjestelmässä pyörii, että mitä varten Microsoft tämän ohjelmistoyrityksen hankki, on nimenomaan se älykkyys, millä se pystyy analysoimaan dataa, mitä sinne levylle tallennetaan, katsomaan, mitkä lohkot, käytännössä blokit, ovat kuumia, mitkä kylmiä, ja vastaavasti siirtelemään sitten tarvittaessa, kun kapasiteetti siinä itse laitteistossa vähenee ja se laitteisto täyttyy sitten aktiivisella datalla, niin se vähemmän aktiivinen data sitten automaattisesti, kun järjestelmä on 80% täynnä, niin automaattisesti ruvetaan valuttamaan sitten sitä vähiten käytettyä blokkia sitten tuonne pilvitallennukseen ja vastaavasti sitten hyödynnetään näitä pikakopio- ja klooniominaisuuksia sitten ja pilveä siinä taustalla, jolloin pilvestä tulee käytännössä näiden meidän backup-kopioiden ja muiden tallennuspaikka. Ja silloin kun meillä on useita näitä laitteistoja, niin me pystytään sitten jokaisesta näistä yksittäisistä laitteistosta pääsemään käsiksi sitten siihen vastaavasti siihen dataan, mikä siellä pilvessä on. Ja sen lisäksi, kun mietitään, mitä tämä järjestelmä tässä matkan varrella tekee, niin kun me käytännössä analysoidaan jokainen tallennettu blokki, me deduplikoidaan ja pakataan se data, mikä tallennetaan siihen levyjärjestelmään ja siirretään sitten kryptatusti ne yksityisellä avaimella suojattuna pilveen, niin käytännössä me pystytään sitten sekä optimoimaan sitä levypinnan käyttöä, että myöskin optimoimaan pilveen tallennettua dataa ja sen kustannusta. Käytännössä yksi esimerkki tässä finanssialan asiakkaasta Itävallassa, joka testasi tällaista StorSimple-järjestelmää tuossa kesällä, niin 36 teraa kotihakemistoja, tällaisia levypalveluita siirrettiin tähän tällaiseen yhteen järjestelmään, ja kun siitä otettiin sitä 36 terasta sitten vastaavasti niin kuin kloonit ja kopiot pilveen, niin pilveen tallennettu nettokapasiteetti oli 864 gigaa. Et jos tiedätte suurin piirtein, että miten hyvin teidän niin kuin varmistus nauhalle varmistettu data pakkaantuu, niin tämä kyseinen StorSimple-järjestelmä tekee sen lennossa, jolloin te pystytte hyödyntämään sitten pilvessä olevaa kapasiteettia mahdollisimman tehokkaasti. Semmoinen kysymys, mitä silloin tällöin kuulee, kun tästä puhutaan, on asiakkaalta se, että missä kokoluokassa StorSimple alkaa olla fiksu. Eli onko se pätevä vasta tietyn megatavun tai gigatavun tai teratavun määrän kohdalla vai se mihin tahansa? Käytännössä se sopeutuu mihin tahansa kokoluokkaa, että meillä on muun muassa Suomessa ensimmäinen tuotantoon menevä ympäristö, niin siinä puhutaan noin parinkymmenen teratavun arkistointitarpeesta. Ja vastaavasti sitten on toinen ääripää sitten tuolla Yhdysvalloissa, niin on erityyppisiä mediataloja, joilla on esimerkiksi mediasisältöä ja halutaan se vaan pelkästään talteen, että se on vaan jossain tallessa. Azuren tallennuskapasiteetti, Storage-palvelu on georeplikoitua, siellä tallennetaan kaikki data konesalin sisällä 3 kertaan ja georeplikoinnin myötä sitten toiseen konesaliin vielä toiset 3 kertaa, eli sitä kautta saadaan se 395 käytettävyys, saatavuus ja vastaavasti se robusti alusta, mitä meilläkin on käytetty usein meidän pilvipalvelun taustalla. Tämän itse StorSimple-järjestelmän niin kuin hintaluokka liikkuu tuolla riippuen vähän kokoonpanosta, niin muutamasta $10,000 aina sitten 120,000 dollariin, että tällä hetkellä, jos sitten haluaa lähteä katsomaan näitä tarjouksia, mitä meillä on tässä vielä loppuvuoden voimassa, niin jos tekee Azure-sopimuksen aina $50,000 edestä, niin jokainen $50,000, niin sitten saa yhden tällaisen StorSimple-järjestelmän kaupan päälle. Että siinä mielessä, jos tekee $100,000 investoinnin Azure-kapasiteettiin, niin saa $100,000 tai 68,000 euroa Azure-palveluita käyttöönsä ja myöskin sitten vastaavasti niin pari kappaletta näitä itse asiassa StorSimple-järjestelmiä, että siinä mielessä aika kustannustehokas vaihtoehto niin kuin tallennuksen ja lisäkapasiteetin hankkimiseen, jos tällaisia tarpeita on. Käytännössä hypätään, minulla on tässä tällainen StorSimple-ympäristö tässä pyörimässä, ja täällä nyt näkyy sitten tämä itse konfiguraatiosivusto. Tässä on itse järjestelmän käyttöönotto on kohtuullisen suoraviivainen, 4 liityntää verkkoon, josta pystytään sitten määrittelemään erityyppisiä liikenteeseen liittyviä asioita. Eli mä pystyn suoraan määrittelemään, että mikä näistä liitynnöistä on niin kuin hallintakäyttöliittymä vastaavasti, mikä näistä liitynnöistä juttelee tuonne pilven suuntaan.
ja sitten se, että mitä kautta sitten iskasiliikenne hoidetaan. Tämä on sen verran suoraviivainen ja helppo ottaa käyttöön, että kun tämä juttelee SSL, HTTPS ja käytännössä tuonne Asuren suuntaan, niin 443 portti auki ja siinä vaiheessa, kun tämä järjestelmä otetaan käyttöön, niin siellä syötetään sitten nämä pilvikredentiaalit, eli juuri nämä aikaisemmin näyttämäni Asuren Storage-tilin tiedot, ja verifioidaan, että yhteys toimii, ja sen jälkeen pystytään sitten ruveta provisioimaan sitten kapasiteettia. Voidaan määritellä erityyppisiä security-asetuksia, tietenkin iskasista puhutaan, niin voidaan pistää salasanat ja muut vastaavat kuviot kuntoon. Voidaan liittää tämä järjestelmä niin kuin admin-oikeuksien puitteissa suoraan AD niin kuin, tai mihinkä tahansa muuhun LDAP-hakemistoon. Ja pilvien osalta niin tosiaan, että voidaan sitten määritellä erityyppisiä kredentiaaleja myöskin muihin pilviin kuin Azureen. Eli käytännössä, kun mä lähden täältä provisioimaan vaikka nyt jotain tai ottamaan kapasiteettia pilvestä, niin mä voin valita täältä aika monta eri tyyppistä pilvitarjoajaa. Että Azure tietenkin on meillä se preferoitu, ja jos tekee Azure-sopimuksen, niin saa tällaisia tallennusjärjestelmiä sitten aina $50,000 investoinnin edestä aina yksi järjestelmä kerrallaan ja niin edespäin. Mutta tässä voitaisiin lähteä rakentamaan vaikka sellainen konfiguraatio, että meidän primäärit pikakopiot, eli tällaiset niin kuin replikat levyistä menee vaikka Azureen ja sitten backupit vaikka sitten niin halutessaan vaikka Amazoniin, että voidaan hajauttaa myöskin sitä riskiä sitä kautta. Ja vastaavasti, kun lähdetään hyödyntämään sitten Azureissa olevia storage-tilejä, niin me voidaan rakentaa vaikka niin, että mulla on Dublinin tai North Europe storage-tili, West Europe storage-tili, georeplikointi päällä, ja sitä kautta kaikki replikat menee niin kuin ensisijaisesti Dubliniin ja vastaavasti kaikki niin kloonikopiot sitten vaikka Amsterdamiin, mutta edelleen kaikki data löytyy molemmista saleista. Eli siinä mielessä voidaan lähteä rakentamaan erittäin vikasietoisia ympäristöjä sen suhteen. Volyymien osalta niin totta kaikki levypinnan venytykset, volyymihallinta niin edespäin, niin kaikki nämä on suoraan perinteisestä levyjärjestelmästä tuttuja asioita. Käytetään tosiaan SSD:tä ja SAS:ia, riippuen kokoonpanosta, niin on sitten muutamasta terasta 10 teran paikallista kapasiteettia ja kaikki nämä levykonfiguraatiot on käytännössä RAID 10, 1+0 ja sitten hotspotit vielä päälle. Ja sen lisäksi vielä saa sitten ylimääräisiä varaosa levyjä ja muuta vastaavaa, jos on tekee vähän laajemman tukisopimuksen. Ja silloin kun lähdetään tekemään sitten vastaavasti näitä politiikkoja, niin tähän tiedon suojaukseen liittyen, me voidaan tehdä paikallisia pikakopioita, voidaan ottaa pikakopio. Käytännössä se on vähän tämä snapshot-terminä, vähän ehkä väärä tämän StoreSimple-järjestelmän osalta, koska siinä käytännössä tehdään niin kuin replika pilveen ja sitten klooni on täysin eheä oma itsenäinen kopio sitten datasta, joka jälleen kerran siirretään pilveen. Ja tämä järjestelmä itsessään niin kuin lohkoaa, kun mä lähden täältä esimerkiksi jotain vaikka levypintaa luomaan, niin mä voin määritellä suoraan sitten sen, että miten sitä dataa siellä kyseisessä levypinnalla sitten niin kuin käytetään. Eli katsotaan tuosta, editoidaan tuosta yhtä levyä, niin mä voin suoraan täältä määritellä sitten erityyppistä profiilia, että mitä dataa tänne levylle tallennetaan. Eli jos kun tämä on VMware ja esimerkiksi Windows Server yhteensopiva sertifioitu järjestelmä, niin mä voin myöskin tarjota Hyper-V tai VMware-hostille niin kuin vaikka esimerkiksi virtuaalikoneiden kapasiteettia ja suoraan esimerkiksi käyttis levyjä, tarjon hostille vaikka teran levyyn niin ja pistän sinne sitten kasan virtuaalikoneita, niin silloin tämä kyseinen levy, mikä täältä StoreSimple-järjestelmässä tarjotaan, niin se korvamerkintä, että täällä on virtuaalikoneiden käyttislevyjä, jolloin silloin kaikki ne blokit, mitkä muodostaa sen datan siellä levyllä, niin ne pidetään aina sitten paikallisesti, eli mahdollisimman nopealla levypinnalla, tässä tapauksessa flash-levyllä, jolloin boottinopeudet ja muut on kunnossa. Jos näitä haluaa jatkossa lähteä itse määrittelemään, niin täällä on sitten tällainen custom-määritys, eli oletusarvoisesti 64 kilon blokeissa tallennetaan tavaraa, mutta täältä voidaan sitten lähteä muuttamaan blokkikokoa, ja tämä StoreSimple-järjestelmä tekee automaattisesti, että jos mä tallennan sen mediatiedostoja, niin nostetaan blokkikokoa, ja sitten voidaan myöskin määritellä sitten tämä prioriteetti, eli onko tämä niin sanotusti normaalia, käsitellään sitä dataa kuten mitä tahansa dataa, tai sitten valitaanko täältä niin sanottu local preferred, eli pyritään pitämään se data aina siellä paikallisella mahdollisimman nopealla levypinnalla. Ja jos tällainen parametrointi tehdään, niin silloin käytännössä tästä järjestelmästä paikallisesta kapasiteetista noin 40% varataan tähän
tähän niin kuin paikalliseen käyttöön, ja sitten siinä vaiheessa, kun järjestelmä on 80% täynnä, niin tota ruvetaan sitten siirtämään vaikka nyt 10 teran levystä sitten osa blokeista voi olla pilvessä ja osa taas paikallisesti. Mutta jälleen kerran suojausmielessä, niin voidaan kryptata tämä data niin kuin näiden pilvikonfiguraatioiden puitteissa, eli voidaan täältä lähteä määrittelemään sitten yksityinen avain, jolla sitten kissa kävelee taivaaseen, mikä nyt ikinä itse keksiikään, kunhan sitten tietenkin konfiguraatiotiedot ja muut on tallessa, otetaan tästä konfiguraatiosta backup, niin päästään sitten toisesta Storesimple-järjestelmästä sitten käsiksi siihen samaan dataan, mikä siellä toisella järjestelmällä on. Ja silloin, kun me tehdään joku palautusoperaatio, niin se levy on silloin välittömästi käytettävissä, vaikka sen kyseisen levyn blokit eivät olisikaan siinä itse paikallisesti siinä järjestelmässä, mutta se levy näytetään kuitenkin esimerkiksi levypalvelun mielessä, niin näytetään palvelimelle, jolloin sitten kun käyttäjä menee hakemaan sieltä sössimänsä PowerPointin tai viime viikon datan tai muuta vastaavaa, niin se sitten haetaan sieltä pilvestä, mutta jälleen kerran, jos on parinkymmenenkin megan PowerPointti, niin deduplikoinnin ja pakkauksen ansiosta, se määrä tavaraa, mitä sieltä pilvestä sitten palautetaan, niin se on sitten kuitenkin huomattavasti pienempi määrä. Heräskö tästä StoreSimple-kuviosta tässä vaiheessa kymysyksiä? Mä en tiedä, onko tää on Q&A. Sessio ei ole mitään kysymyksiä. Jos tulee, niin palataan noihin yksityiskohtiin vielä tarkemmin. Meillä on tässä aika ruhtinallisesti nyt tuonne 12 asti aikaa, että siinä mielessä ehditään kyllä palaamaan näihin asioihin tässä matkan varrella. Tosiaan mainitsin tässä, että meillä on ajankohtaisia tarjouksia tähän StoreSimple-ympäristöön liittyen, ja tosiaan jos tekee niin kuin Azure-sopimuksen, tällaisen, mitä tuossa aikaisemmin ensimmäisen tunnin osalta käytiin noita kustannuksia läpi, niin jos tekee tällaisen 12 kuukauden sitoumuksen tuohon suurin piirtein noin 38 000 euroon, niin saa silloin aina sitten tällaisen talousjärjestelmän sitten kaupan päälle. Ja tosiaan se on sitten nettokapasiteettia tuolta pilvestä, mitä tuo talousjärjestelmä pystyy sitten käpistelemään. Että se 200 teraa Azuressa, niin se on nimenomaan deduplikoinnin ja pakkauksen jälkeen 200 teraa. Eli se kenties voi vastata sitten riippuen, miten tieto pakkaantuu, niin voi vastata sitten vaikka niin kuin useita satoja teroja. Et siinä mielessä niin. Erittäin tehokas järjestelmä ja soveltuu hyvin tuollaiseen niin arkistointi, tiedosto, testi, kehitysympäristö ja niin edespäin. Et suorituskyky mielessä niin noin 10 000 IOPSia IOta sekunnissa on se maksimisuorituskyky. Totta kai sitten aina kun tulee versiopäivityksiä, niin suorituskykykin tulee käytännössä lisää. Mut hypätään seuraavaksi ehkä sullekin tutumpaan aiheeseen. Virtuaalikoneet ja verkot, mainitsit, että on niin kuin hyviä kokemuksia matkan varrella. Muutamia, se on preview-vaiheessa taisi tulla muutamia yllätyksiä, mutta se nyt on tietenkin ymmärrettävää, kun tehdään rautapäivityksiä ja muuta. Mm. Mutta mitkä on ollut tavallaan sellaisia, sanotaan niin kuin top 3 positiivisinta ja ehkä se yksi negatiivinen asia, mitä nyt näihin omakohtaisiin kokemuksiin liittyy? Top 3 positiivisimpana ensimmäisenä vois sanoa sen, että kun luodaan virtuaalipalveluita, virtuaalikoneita Azureen, niin se on järjestään oikeastaan yhtä suorituskykyinen. Mm. Eli me ollaan huomattu, että tehdään me sitten yksi palvelin tai 10 palvelinta, niin voidaan pitkälti ennustaa, kuinka pitkään aikaa siihen menee ja mikä se työmäärä ja effortti on siihen pystytykseen. Ja se mahdollistaa sen, että on helpompi ennustaa sitä omaa ajankäyttöä ja tietysti kustannusta, mikä menee sitten, että saa kaikki toimimaan. Ja toinen semmoinen oikein top 3 menevä on palveluiden sekoittaminen. Eli sen sijaan, että mä otan pelkästään virtuaalipalvelimet, mä voin todeta, että mä haluaisin sitten kuitenkin ottaa tietokantapalvelimia tai mediapalveluita tai jotain muuta siihen kylkeen. Ja mä pystyn ne kaikki hallitsemaan saman käyttöliittymän kautta. Aivan. Ja se on ollut aika mukavaa, koska kun uusia palveluita tulee, ne tulee samaan käyttöliittymään. Eikä niin, että mulla on nippupalveluita, jotka on täysin erilaisia ja toimii täysin eri tavalla. Ja kolmantena voisi ehkä sanoa sen, että kun Microsoft on lisännyt uusia virtuaalilevykuvia, niin ne on osoittautunut aika hyviksi. Eli alussa mekin lähdettiin siitä, että tehdään itse, tiedetään mitä siellä on ja tulee sellainen lämmin tunne siitä, kun on itse hoitanut kaiken. Ja nyt on huomattu, että sieltä löytyy valmiina perusasiat, niin mun aika ei mene enää siihen, että mä asennan Windowsin päälle perusasioita ja niitä sovelluspalvelin komponentteja, vaan ne löytyy pitkälti sieltä valmiina. Onko tuossa SharePointin tämä trial on ollut niin kuin
se tuli muistaakseni tuossa joskus alku, se oli kevään aikana ilmestyi listoille, niin onko se ollut siinä mielessä SharePoint-ihmisenä, MVP:nä tunnettu mies, niin miten itse näet, että onko se ollut hyödyllinen niin kuin asiakasympäristössä hyödyntää nimenomaan sitä? Palataan SharePointiin tarkemmin. Palataan siihen vielä tarkemmin. Se on ollut hyödyllinen. Joo. Eli tilanteessa, missä on nopeasti pitänyt pystyä demoamaan jotain tai saada semmoinen testiympäristö kasaan, niin se on ollut ehdottomasti kaikkein helpoin. Joo. Koska sen pystyy jopa opastamaan yrityksen IT-ihmisille, että tästä se löytyy, näin aivan, se toimii. Aivan. Jolloin ajatus ei ole se, että laitetaan asiat käyntiin ja siinä vaiheessa, kun auton takavallat häviää taivaanrantaan, niin kukaan ei tiedä, mitä on tehty. Aivan. Vaan nimenomaan, että se tietämys ja osaaminen ja ymmärrys siitä, mitä siellä oikeasti pyörii, jäisi myös sille yritykselle, joka sitten vastaa. Aivan. Sitä ollaan paljon käytetty, mutta toisaalta usein semmoinen perinteinen malli on, että tässä on meidän lisenssi, tässä on meidän media. Aivan. Asennetaan ne. Sekin on mahdollista. Se on ihan mahdollista ja toisaalta sitten taas, jos MSDN:stä haetaan mediat, ne tulee Azureen niin hämmentävän nopeasti. Että sinänsä ei ole kauhean suurta eroa siitä, että mitä kautta se, ne bitit sinne saa. Onko tähän mennessä mitään negatiivisia? Sinänsä ei mitään negatiivista ollut. Tiettyjä yllätyksiä on tullut muun muassa silloin preview-vaiheen jälkeen. IOPSit on ollut yksi sellainen asia. Eli tietyllä tavalla ihmiset lukee aina ne mantrat, että IOPSia pitää olla X, jotta voin tehdä jotain. Ja on aina kauhean vaikea sanoa, mikä on riittävä IOPS-määrä ja pitääkö olla pysyvää vai pitääkö olla piikinä. Mutta se on usein asia, mitä testataan ja koitetaan optimoida tietyissä työkuormissa. No. Voisi sanoa, että vuosi sitten syksyllä tuli tilanteita, että jaha, täällä on maanantaamuna, tämä ei tämä palvelin kaatunut. Mutta kun sitä asiaa jälkikäteen mietti, niin tapahtuu kaikissa konesaliympäristössä. Joko sä hoidat valvonnan siihen, tai sä reagoit siihen sitten maanantaina, kun tuut töihin ja huomaat, että joku asia ei toimi. Positiivista edelleen on ollut se, että vaikka käyttökatkoja on ehkä ollut, preview-vaiheessa, niin data ei ole hävinnyt ikinä. Aivan, ja siihen otin tämän Azure Storaken tässä niin kuin ensimmäisen niin kuin peruskivenä tähän niin kuin taustalle, että siinä mielessä se, että jälleen kerran niin kuin tallennetaan se, jos provisioidaan vaikka nyt noita virtuaalikoneita, niin se VHD, se virtuaalikoneen kovalevytieto, niin se on 3 kertaan koneessa niin sisällä georeplikoinnin kautta vielä toiset mokomat, että siinä mielessä sitten jos tapahtuu jotain, niin tekee jonkun itse jonkun hupsefekti, niin sitten voi vaan syyttää itseään. Että, kyllä. Ehkä vähän niin kuin ytimekkäästi vähän niitä asioita, mitä ajattelin vähän näyttää tässä nytten, tähän seuraavaan varttiin noin suurin piirtein, niin tässä on uusia ominaisuuksia tullut paljon. Mä nostin muutamia tähän niin kuin listalle, eli yksi asia, mikä nyt selkeästi on myöskin vähän aiheuttanut tiettyjen yhteistyökumppaneiden kanssa niin kuin ongelmia, ainakin keskustelua on tämän Azure Connectin poistuminen. Eli Azure Connect oli aikanaan tällainen point-to-point-tyyppinen siis klienttiohjelmisto, mikä käytännössä mahdollistaa sen niin VPN-tyyppisen yhteyden sitten yksittäisiin Azure-resursseihin. Nyt Azure Connect poistui tuossa muistaakseni heinäkuussa, ja se on nyt korvaantumassa. Eli tämä virtuaaliverkkotekniikka, mitä Azureen tuotiin jo lähtökohtaisesti silloin, kun nämä virtuaalikonepalvelut meni huhtikuussa tuotantoon, niin tämä site-to-site VPN-ratkaisu niin täydentyy nyt tällaisella point-to-siteilla, eli käytännössä meillä voi olla tunneli, VPN-IPSEC-suojattu tunneli suoraan Azure-resursseihin, paikallisesta ympäristöstä, tietoliikennelaitteesta, tällä hetkellä Ciscon, Juniperin ja myöskin Windows Server RASin valmiit skriptit löytyy tuolta portaalista, ja seuraavaksi mun tietojen mukaan niin on Citrixin Access Gateway ja F-Bitonin myöskin tulossa, ja tiedän, että maailmalla on Forteja ja Checkpointtiakin pystytty konfiguroimaan muun muassa 2008 serveriä ja myöskin Threat Management Gatewayta, jos Forefront-tuotteita on käyttänyt, niin vaikka TMG nyt ei ole enää ajankohtainen niin kuin tuotteena, ei enää ole aktiivisessa myynnissä, niin siellä löytyy myöskin ohjeet, miten se voidaan konfiguroida sitten tämän site-to-site-yhteyksien niin kuin terminointipisteeksi. Et siinä mielessä tämä point-to-site nyt mahdollistaa sen, että voidaan yksittäisiä sitten eri järjestelmiä hyödyntäen Windowsin sisäänrakennettua VPN:ää samalla tavalla kuin käytetään Connection Manageria tai tällaista VPN-ratkaisua tai Direct Access, jos on tuttu, niin samoja tekniikoita käytetään sitten yhdistämään yksittäiset järjestelmät, palvelimet tai työasemat sitten tuonne Azureissa oleviin ympäristöihin. Tuon site-to-site-yhteyden osalta niin se tuntuu olevan aika sellainen luonteva ratkaisu, koska se on niin traditionaalinen ja yritysten tiedoturvasta vastaavat kokee sen hyvinkin kotoisaksi. Me ollaan huomattu se, että jos site-to-site-yhteyksiä tehdään, ne
pystytysskriptit, mitä saadaan näille aktiiviverkkolaitteille Azuren hallintaportaalin kautta, ne on näille edellä mainituille laitteille. Se on ollut ihan riittävä, koska kun mä annan ne skriptit tietoliikennelaitteesta vastaavalle, että tässä on asetukset, sulla on joku toinen laite, apinoit tästä ne asetukset, kyllä, niin ei sieltä jälkikäteen kyllä ole sanottu, että emme osaa, vaan on sanottu, että näinhän se menee. Se, muutamissa yhteyksissä itse olen huomannut tässä näiden site-to-site-yhteyksiä konfiguroitaessa, että jos on jälleen kerran niin kuin osaava verkkoihminen ja tosiaan toimittaa sen skriptin, niin siitä pystyy niin kuin ottamaan ne oleelliset asiat. Silloin kun on tullut jotain ongelmia, niin sen näkee myöskin sitten tuolla itse niin kuin Azure dashboardissa, että jos se yhteys, jos se kättelyyritys, jos se yhteys menee saman tien niin kuin disconnect-tilaan, niin silloin kättelyn kanssa ongelmia, ja parissa tapauksessa on ollut ihan niin kuin siinä asiakkaan päässä tai kumppanin palvelutarjoajan konesalin päässä siinä itse tietoliikennelaitteessa Juniperissa tai Siskossa, niin on ollut konfiguraatiopäällekkäisyys, joka on sitten aiheuttanut ongelmia, että siinä mielessä että sen itse laitteen lähinnä tulee kysymykseen sitten taas, että miten niin kuin dokumentoitu ja kuinka sitten siitä tietoliikennelaitteesta saa niin kuin listauksen, että mitkä konfiguraatiot tai mitä asetuksia siellä mahdollisesti on sitten päällekkäin. Endpointien osalta niin ollaan päästy koko ajan mennään eteenpäin tämän tietoturvan suhteen, mutta siellä on nyt myöskin niin kuin kuorman tasaus tuettu. En tiedä, oletko itse ehtinyt katsomaan tarkemmin niin kuin virtuaalikonekohtaisesti, että kun siellä on tosiaan, kun määritellään näitä endpointteja, niin kuin palomuurimäärityksiä, niin siellä on tämä load balancing tuettu, että se on erityisesti nimenomaan taas niin kuin web-käyttöön ja vaikka nyt SharePoint Farmin käytössä, niin kyllä on niin kuin luonteva tapa sitten lähteä sitten jakamaan sitä kuormaa. SharePointin osalta ollaan testattu, ollaan käytettykin sitä, mutta aika usein päädytään sitten kuitenkin siihen, että jos tehdään testiä, kehitystä, ei välttämättä tuotantoa SharePointissa, niin me ei välttämättä tarvita kuorman tasausta nimenomaan web-yhteyksille. Aivan. Halutaan ehkä viikasijoitusuutta muuta kautta, vaikka useammalla datacenterillä Azuren puolelta, mutta me ollaan todettu, että se on aika helppo ottaa käyttöön, nähdään, toimii, sitten voidaan ottaa se myöhemmin pois. Aivan, kyllä. Sitten täältä PaaS-puolelta nimenomaan sovellukseen, kun rakennetaan sisään sitä älykkyyttä, että skaalataan esimerkiksi kuorman mukaan, niin nyt tämä autoscale-toiminnallisuus on myöskin tuotu tänne virtuaalikonepuolelle, pätee aika hyvin niin tällaiseen web-työkuormiin. Eli sulla on käytännössä se, miten homma toimii, niin sulla on samanlaisia samalla rautakonfiguraatiolla olevia virtuaalikoneita, ja sä voit niille määritellä sitten niin kuin tavallaan taas sen autoscale-määrityksen, että joko sitten pausa-skriptatulla, scheduloidulla, ajastetulla skriptillä, niin voidaan sitten liipasta lisää instansseja. Otetaan tämä Tanskan rautatieesimerkki, missä käytännössä niin Tanskan ilmatieteen laitoksen kanssa on integroitu tämä järjestelmä, ja kun tiedetään ja nähdään, että myräkkä on tulossa, niin silloin provisioidaan sitten automaattisesti lisää kapasiteettia sitten sinne web-puolelle, niin käytännössä nämä voidaan ajastaa, kun tiedetään, että on joku markkinointikampanja vaikka tai joku poikkeava tilanne, niin voidaan sitä kautta sitten hyödyntää ja liipasta sitten lisäkapasiteettia käyttöön tuolla niin kuin samanlaisten virtuaalikoneiden osalta. Uudet levykuvat näistä galleria valmiista templateista oli jo puhetta, eli siellä on nyt R2 myöskin serveri mukana, ja vastaavasti sitten tämän Oracle-yhteistyön puitteissa. Nyt Oracle World oli tässä ilmeisesti tällä viikolla, ja tosiaan tuossa kesäkuussa julkistettiin tämä Oracle-yhteistyö, eli Oracle tukee myöskin Hyper-V ja Azuren päällä omia ratkaisujaan, niin sieltä löytyy sitten kasa levykuvia, katsotaan se tässä matkan varrella. Ja sitten tämä minuuttipohjainen velotus tuli tuossa Tekkerin julkistuksessa, että kilpailu pitää virilinä ja käytännössä tämä minuuttipohjainen velatus ja sitten myöskin se mahdollisuus, että voidaan ajaa virtuaalikonetta sen deallocated tilaan. Eli jos on pysäyttänyt virtuaalikoneen, niin se ei vielä riitä lopettamaan laskutusta, mutta jos pysäytetyn virtuaalikoneen sitten vielä stoppaa vielä kertaalleen, toki PowerShellä se voidaan tehdä niin kuin suoraan tehokkaasti, mutta tuossa graafisessa käyttöliittymässä niin kun lähtee näitä kyseisiä virtuaalikoneita sitten pysäyttelemään, niin sitten kun on pysäytetty joku kone, niin siinä kun sitten painaa vielä kertaalleen stoppia, niin sitten pääsee taas sen niin stopped deallocated tilaan, jolloin siitä käytännössä sitä virtuaalikoneesta ei silloin mene muuta kuin se tallennuskapasiteettilasku. Eli täällä näkyy mulla muutama virtuaalikone pyörimässä, ja täällä näkyy nyt, että täällä on stopped deallocated tilassa, niin silloin kun
on tämä dialogeetit suluissa tuossa perässä, niin silloin käytännössä ei mene laskua, sitä laskentakapasiteettia ja sitä minuuttipohjaista laskutusta sitten siitä käytöstä. Kun mä otan täältä nyt jonkun yksittäisen virtuaalikoneen täältä käyttöön, niin täältä nyt näkee sitten suoraan ihan täysin oletusarvoisesti ne portit, mitä tuolla on endpointtiin määritelty, ja vastaavasti sitten voidaan tuolta täpätä toi load balanced setti käyttöön, eli voidaan käytännössä kuorman tasata eri portteja ja määritellä sitten round robin periaatteella, että jos mulla on useita koneita pyörimässä, niin mihin koneeseen sitten vastaavasti mennään kiinni. Ja tosiaan täällä näitä virtuaalikonekokojakin on tullut lisää. Tässä tällä viikolla tuli tämä kahden koren ja 14 gigan muisti. Tämähän oli yksi selkeä vaatimus nimenomaan tuossa preview-vaiheessa. Tuli aika nopeasti esille se, että SharePoint on se niin kuin primääri työkuorma ja SQL mukaan lukien. Niin nämä SharePoint ja SQL molemmat on sellaisia, mitkä vaatisivat enemmän kuin näitä teepaita kokoja, mitä meillä aikaisemmin oli käytössä, niin selkeästi yksi syy, mitä varten ei päästy vielä tuossa vuodenvaihteessa tuotantoon, oli se, että piti vähän käydä lisäämässä itse räkkiapinana olleena, niin siellä kaverit kävi sitten lisäämässä vähän muistia koneisiin. Että miten itse näet, että rupeeko nytten tämä portfolio, mikä täällä on valmiiksi määritelty, niin täyttääkö tämä riittävän hyvin tarpeet, mitä itse olet nähnyt projekteissa? Joo, mä olin pitkälti itse tukeutunut ennen tuon A5 julkistamista. Mä olin tukeutunut tuohon largeen ja extra largeen. Ja ne toimi molemmat loistavasti, mutta välillä tuli tilanteita, että olisipa hieman enemmän muistia, mutta mä en tarvitse extra largea, koska ne ytimet ei välttämättä ollut se juttu. A5 tuli hyvään väliin. A7 ei olla käytetty vielä aktiivisesti. Se on sen verran järeä ja kustannus on tietysti kovempi, mutta se on mukavaa, että on kuitenkin kapasiteettia skaalautua sinne asti. Meillähän Azuressa käytetään niin kuin laitteistoalustana kahden suorittimen ja neljän ytimen koneita, eli käytännössä tähän provisiointiaikaan, mainitsit aikaisemmin, että on hyvä niin kuin ennustaa, että kuinka paljon aikaa menee, kun ympäristön liipasee käyntiin, niin se on yksi asia, mikä kannattaa huomioida, että kun valitsee toisen kahdeksan ytimen tai kahdeksan koren koneen, niin se on käytännössä yksi fyysinen palvelin, jolloin todennäköisyys, että saa ajan hetkellä millä tahansa yhden kokonaisen fyysisen palvelimen tuolta meidän Azure-alustasta, niin se on huomattavasti ehkä, se on kestää ehkä hieman pidempään kuin sitten, että otettaisiin vaikka puolikas, kuten tällainen neljän koren, joka on niin kuin puolikas kapasiteetti, tai sitten kahden koren, mikä on neljäsosa kapasiteetti. Se, mitä me käytetään tuolla Azuressa niin kuin määrittelemään nämä koret, niin ne on fyysisiä koreja, me ei tehdä yliallokointia, että vaikka se näkyy sitten gigahertsimielessä vähän pienempiä gigahertsejä, mitä käytännössä tuolla kaupasta voi käydä ostamassa, niin se on kuitenkin sitten taattu, että se on se kyseinen gigahertsiluku ja suorituskyky, mitä me taataan sillä laskentateholla. Sen voisi vielä sanoa noihin virtuaalikoneiden kokoihin, tuo extra small, jossa on käytännössä jaettu ydin ja vajaa gigamuistia, niin ollaan yllätytty siitä, että se on hämmentävän usein käyttökelpoinen kaikkein pienen testailuun ja ajastuksia vastaavia. Kustannus on niin mitätön, ja sitten siitä on helppo kasvattaa taas ylöspäin. Aivan. Eikä tosiaan täältä voidaan näitä määrityksiä yksittäiseen virtuaalikoneeseen asettaa, ja käytännössä ton yksittäisen virtuaalikoneen koon muuttaminen, niin se on käytännössä katsoen niin kuin rebootti, että kun lähdetään vaikka konfiguroimaan joku kone täältä vähän isommaksi, niin kun käynnistää sen uudestaan, niin sillä päästään sitten lisätyllä kapasiteetilla liikenteeseen. Näytän vielä tässä yhteydessä noin virtuaaliverkkopuolen kuviot, eli tosiaan kun lähdetään luomaan sitten niitä yksittäisiä yhteyksiä, niin tämä site-to-site, mistä jo puhuttiinkin, niin se on tapa, millä me saadaan niin kuin sen niin kuin enterprise-luokan yhteys ihan samalla tavalla, kun luodaan joku yhteys johonkin etätoimipisteeseen, niin käytännössä muodostetaan se turvallinen VPN-tunneli tuonne Azuressa olevaan resurssiin ja pilveen. Ja vastaavasti sitten tämä pointtosaitti, mikä käytännössä mahdollistaa sitten yksittäisten Windows-järjestelmien liittämisen. Tällä hetkellä me käytetään Windowsin sisärakennettua VPN-IPSEC-teknologioita tai VPN-teknologioita, niin käytännössä se on yksinkertainen konfiguraatioskripti, mikä ajetaan sitten vastaavasti tuonne koneisiin. Semmoinen vinkki tuohon nimenomaan site-to-site
yhteyden rakentamiseen on se, että se kannattaa hyvissä ajoin aloittaa keskustelu yrityksen IT:n kanssa siitä, että jos tähän ollaan päätymässä, että mitkä ne implikaatiot on, niin mitä se oikeastaan vaatii muun muassa yrityksen nykyisten edge-palomuurien konfiguroinnin osalta. Mm. Et siellä on tietyt IP-osoitealueet, mitkä täytyy avata, ja silloin tällöin törmää tilanteisiin, että ei käy, koska haluamme avata vain yhden IP:n, emme tämän kokoista aliverkkoa tai vastaavaa. Ja ne on usein keskusteluja, jotka on enemmän poliittisia kuin teknisiä. Kyllä. Ja sen jälkeen se tekniikka on aika helppo implementoida. Jälleen kerran vähän samantyyppinen konfiguraatiotoimenpide kuin esimerkiksi tuolla tuon Storaken tilin osalta. Eli me tiedetään, me luodaan se virtuaaliverkko, määritellään itse aliverkot tuonne Azureen, käytetään meidän omia aliverkko-osoitteistoja, hyödynnetään paikallista DNS ja niin edespäin. Ja sen jälkeen luodaan sitten tällainen virtuaalinen gateway, eli se on se julkinen IP-osoite, johon sitten muodostetaan se tunneli. Niin samalla tavalla kuin tässä Storage-tilissä, missä pitää tietää sen tilin nimi ja sitten tämä salausavain, niin tässä virtuaaliverkkotapauksessa pitää tietää, että pitää luoda se gateway, eli se IP-osoite siellä Azuressa, ja sitten tämä jaettu salausavain, jolla sitten mahdollistetaan se kättely, se yhteyden muodostaminen sitten tuonne pilveen. Ja tosiaan nämä klientti, sertifikaatit, tässä on tällainen varmennepohjainen yhteyden muodostus, eli me käytännössä ladataan tänne virtuaaliverkkoon sitten se tarvittava varmenne, jolla sitten verifioidaan sitten näiden kyseisten yksittäisten point-to-site-yhteyksien osalta sitten se VPN-yhteys. Ja jos täältä nyt haluaa lähteä sitten katsomaan tarkemmin näitä eri skriptejä, niin kuin puhuttiin, niin täältä voi lähteä lataamaan jonkun esimerkkiskriptin. Useimmassa tapauksessa, mitä itse on asiakkaiden kanssa keskustellut, aika monessa on joku Cisco tai Juniperi käytössä, eli siinä mielessä niin myöskin tuotetiimin osalta niin on valittu ne pääsääntöisesti ne käytettyimmät. Toki löytyy myöskin sitten 2012 RASSI-palvelut mahdollisena, että jos pistää sitten 2012 serverin tuonne verkon reunalle ja muodostaa sen tunnelin sinne, niin sekin on mahdollista tehdä. Mites onko tässä vaiheessa tullut langoilta kysymyksiä? Tarviiko tarkentaa? Hiljaista porukkaa, lisää kahvia selkeästi tarvitaan. Jos ei ole kuppi täynnä, niin kannattaa käydä noukkaisemassa. Vähän niin kuin tähän sopimustekniseen puoleen liittyen, on erikseen vielä tässä esityksessä, olisi voinut tietenkin näyttää tuossa livenäkin nämä levykuvat, sieltä löytyy kasa Linuxeja ja myöskin sitten nämä uusimmat Oracle-imaket, jotka tosiaan on nyt sitten käytettävissä. Jälleen kerran liipastaan käyntiin, sammutetaan, pistetään deallocated tilaan, niin ei mene kustannuksia, eli Oraclekin saa sitten niin kuin sieltä tietokantaa ja muita sovelluspalveluita sitten haluamansa tahtiin. Ja kun tämä site-to-site VPN-yhteys on muodostettu, niin silloin näitä ympäristöjä pystytään sitten myöskin hallitsemaan ihan on-premise-ympäristöistä myöskin Windows-serverin server-managerilla ja vastaavasti sitten esimerkiksi System Center-työkaluilla. Eli System Center-välineet tarjoaa sitten sen saumattoman hallintaliittymän sitten tuonne myöskin pilvimaailmaan. Ja jos sitten miettii näitä kaupallisia kuvioita, niin tuon teknisen portaalin lisäksi, niin silloin kun tekee tällaisen Azure-sopimuksen, niin myöskin saadaan sen kaupallisen portaalin käyttöön, jolla pystytään sitten seuraamaan kustannuksia ja katsomaan sitten ja luomaan näitä tilejä, eli näitä tilauksia, eli subscriptioneita, ja sen tilauksen alle sitten menee nämä kyseiset palvelut sitten mitä sitten hyödynnetään. Tässä vaiheessa niin ajattelin pistää pienen, tai itse asiassa tuossa on linkki tässä esityksessä, mä nyt en turhaan pistä sitä videota pyörimään tässä yhteydessä, mutta jos ei ole kysymyksiä langoilla, niin pidetään näin kello 11 pieni tauko, ja jatketaan sitten tarkemmin SharePointin parissa, ja nimenomaan SharePointia tukevia palveluita hyödyntävien Azure-palveluiden osalta tuossa tauon jälkeen. Eli palataan tuossa 10 minuutin päästä takaisin eetteriin.